Tervetuloa mukaan ja nyt tänään me treenataan. Tämä on ehkä, joku teistä on ehkä katsonut tuolla YouTubessa videon jo tästä aiheesta, mutta tuolla on sitten vähän lisäsivuja, niin siellä päästään harjoittelemaan myös. No, mä olen täällä Lahdessa. No Iina, sä olet myös täällä Lahdessa. Ei. Etkö ole? Missä sä olet? Nyt olen Villähteellä. Okei, mitä sinne Villähteelle kuuluu? Kaikki ok. Ehkä sä olet sama kuin Lahdessa. Joo, 22 astetta oli joo, lämmintä täällä. Ja kuva tuuli. Kova tuuli. Joo. Munkin oli pakko laittaa ikkuna kiinni, kun täällä kaikki paperit lähtivät lentoon. Joo. No entäs Ekrem, missä sä olet tällä hetkellä? Kyllä olen Helsingissä. Okei. Mitäs sinne Helsinkiin kuuluu? Auringoista ja vähän tuuli. Ja, vähän tuulista. Tuulista, joo. Joo. Okei. Joo. Sinne kuuluu siis ihan samantapaista kuin tännekin. No, Morani, oletko sä käynyt täällä Lahdessa joskus? En koskaan käynyt Lahdessa. Joo. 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 Nyt kun mä kysyn, että oletko sä käynyt täällä Lahdessa, niin sä voit sanoa, että mä en ole koskaan käynyt siellä Lahdessa. Ja. Kyllä, joo. Mä en voi sanoa siellä, koska mä olen itse nyt Lahdessa. Mä olen täällä Lahdessa, mutta koska sä et ole Lahdessa, niin sä sanot, että siellä. Kyllä. Joo, okei. Mä tulen sinne Helsinkiin ehkä ensi viikolla. Mun tytär asuu siellä. Mä tulen katsomaan hänen kotia ehkä ensi viikolla. Hii, missä sä olet nyt tällä hetkellä? Nyt olen Järvenpäässä. Sä olet Järvenpäässä. Okei, joo. Kuinka kauan sä olet asunut siellä Järvenpäässä? Joo, olen asunut täällä noin yksi vuosi. Okei, joo. Yhden vuoden. Joo. Viime vuonna. Okei, mistä sä muutit sinne? Olen kotoisin Vietnamista. Joo. Ja muutitko Vietnamista sinne? Okei, joo. Sinne Järvenpäähän. Mä olen joskus käynyt siellä Järvenpäässä treeneissä. Meillä oli hevostreenit siellä Järvenpäässä aika usein joskus. Joo, se on ihan kiva pieni. Kiva paikka, rauhallinen. Kyllä. Se on rauhallinen paikka ja tosi lähellä Helsinkiä. Sieltä on helppo mennä junalla Helsinkiin. Joo. Menetkö joskus? Mä menen usein Helsinkiin junalla. Joo. Ehkä ensi viikolla mä menen Helsinkiin mieheni kanssa. Joo, ja sä voit sanoa, että mä menen täältä Järvenpäästä sinne Helsinkiin junalla. Sergei, mä kysyn sulta. Tuolla mun seinällä on yksi taulu ja sen taulun vieressä on, en tiedä näkyykö se, näetkö sä mitä tuolla on? Onko se ilmastointi? Joo, se on. Fan, eli se on tuuletin. Kyllä, joo. Se on tuuletin. Tuolla on tuuletin. Miksi mä sanon tuolla? Koska voit nähdä.
Joo, ja myös sä voit nähdä. Joo. Ja joo. Tuolla. Mm-hmm. Tuolla on. Joo. Sun seinällä on siellä on kello. Joo. Okei. Okay. Joo. Tuolla on kello. Okei. Okay. Eli on vanha kello. Se on vanha kello. Mitä sun kello näyttää? No, siellä on kahvikone, vanha kahvikone tuolla keilolla. Kysytkö, milloin aika on? Tai joo, joo, mitä aha. Se näyttää, niin se tarkoittaa sitä, että kuinka paljon joo, kello on. Joo, joo. Se on 5:10. Joo, okei. Okay. Kello on 5:10. Tuolla Sergein seinällä mm-hmm. me voidaan kaikki joo. nähdä se. Hyvä. Okei, okay, kiitos. Tässä on perusidea, eli nyt kun me puhuttiin täällä esimerkiksi Lahdessa tai täällä huoneessakin, tämä on aika iso paikka, täältä mistä ja sitten tänne mihin. Ja sitten kun esimerkiksi Ekren ja sitten Morani ainakin oli Helsingissä, Tii on aika lähellä Helsinkiä, niin se on, kun minä puhun siellä, mutta sitten jos sinä itse olet Helsingissä, täällä Helsingissä. Eli tämä on siksi vähän vaikea teema, koska täytyy tietää, missä on puhuja ja missä on kuulija. Kun hän, joka kuulee, on kaukana persoonasta, joka puhuu, silloin sä voit käyttää siellä, sinne tai sieltä. Mutta sitä voidaan käyttää myös, jos puhutaan kaksi kertaa samasta paikasta. Eli nyt mä voin sanoa, että tuolla on mun tuuletin. Ja sitten mä sanon toisen kerran, niin siellä on myös johto. Siellä on myös sen johto. Ja siksi se menee helposti sekaisin, koska sitä voi käyttää myös tällaisessa tilanteessa. Okei, no tässä on oikeastaan ihan sama juttu. Me puhuttiinkin jo, mutta ehkä tässä on vielä tällainen kuva. Niin Iina, haluaisitko sä vähän selittää, miksi tämä eka... Onko tämä poika? Ehkä se on poika. Miksi eka poika sanoo tuonne? Miksi toka poika sanoo, että siellä? Ja miksi tyttö sanoo, että tänne? Aha. Hyvä tilanne mennä. Ensimmäinen poika osoitte kädellä tai sormella. Paikka, siis hän voi käyttää tuonne. Eli joo, ja. Mennään kahvilaan, mennään tuonne, joo. Koska kaikki voivat nähdä paikan. Kyllä, tämä on tärkeää. Kaikki ovat samassa paikassa ja kaikki voivat nähdä yhdessä tämä ravintola. Joo. Kyllä, toinen poika käyttää siellä. Miksi? He puhuvat samasta paikasta. He puhuvat samasta. Eli toi poika voi käyttää myös tuolla. Miksi hän voi käyttää? Miksi ei? Jos kaikki voivat nähdä kahvilla, miksi toinen poika ei voi käyttää sana tuolla? Kyllähän, joo, kyllä sä olet ihan oikeassa, että hän voi käyttää, mutta normaalisti me emme käytä. Selvä. Selvä. Jos toinen kerta me puhutaan, pitää käyttää siellä. Joo, se on parempi tai se on semmoinen luonnollinen tapa puhua. Mm. Joo, hyvä. Tyttö käyttää tänne. En tiedä miksi.
hän sanoo, että no ei me voida tänne jäädä. Ah, no samassa paikassa kuin kun, he ovat nyt. Kyllä, kaikki on samassa paikassa. Joo. Mm. Mitä sä ajattelet? Olisiko mahdollista sanoa? Mennään tuonne ravintolaan. Ei mennä, kun me oltiin siellä just eilen. Ei me mennä sinne. Mutta sitten ei me voida tännekään jäädä. Niin tuntuuko se normaalilta keskustelulta? No nyt joo. Joo, siinä on yksi esimerkki. Kohta tehdään omia lisää. No, mä kysyin tuossa, kun aloitettiin, niin onko siellä sun kaupungissa lämmin päivä tänään, tai mitä sinne kuuluu? Mä olin 3 viikkoa sitten Lapissa. Olin Lapissa, siellä Lapissa, ja mä tulin sieltä Lapista tänne Lahteen. Mä olen nyt täällä Lahdessa. Morani, oletko sä matkustanut? Olen matkustanut Italian Viime kuussa. Missä sä kävit viime kuussa? Espanjassa. Okei, joo. Mä kävin Espanjassa viime kuussa. Millä sä tulit sieltä? Milloin ja millä sä tulit sieltä tänne Suomeen takaisin? Tulin Suomeen sieltä lentolla. Joo, lentämällä. Joo. Tulin sieltä tänne Suomeen lentämällä. Joo. Milloin sä tulit sieltä tänne Suomeen? En muista. No ei tarvitse olla totta, vaikka perjantaina. Oletko sä matkustanut viime aikoina Suomessa tai jossakin? Mulla on matkustamista Oulun viime kuukautta. Okei. Missä sä kävit? Mä kävin Oulussa. Oulussa, okei. Okay. Joo. Millä sä menit sinne Ouluun? Mä menin junalla Ouluun, koska okay. Mä haluan kokeilla junalla matkustaa. Joo. Onnistuko matka sinne Ouluun hyvin? Joo, mulla on hyvä matka junalla sinne. Joo, hyvä. Kuinka monta tuntia sä matkustit junalla sinne? Ehkä 5-6 tuntia Järvenpäässä sinne. Okei, okay. Joo. Sä menit. Joo. Ja sä voit sanoa täältä Järvenpäästä sinne Ouluun. No, sitten tulitko sä sieltä takaisin myös junalla? Joo. Mm-hmm. Takaisin junalla myös sieltä okay. Tänne. Joo, ja kuinka kauan sä olit siellä Oulussa? Mä olin 1 viikolla siellä. Joo, oikein hyvä. Mä olin 1 viikon siellä. Joo. Hyvä. Krem, ootko sä matkustanut viime aikoina? Joo, kyllä. Missä sä kävit? Viime uuden vuoden aattona kävimme Rovaniemellä. Okei, oliko sulla siellä mukava reissu Rovaniemellä? Joo, oli mukava reissu. Joo.
Tapasitko joulupukin siellä? Joo, tietysti. Joo, okei. Okay. Tapasimme tyttöräni kanssa. Ajatteletko, että menet sinne uudestaan joskus? Joo, totta kai. Erityisesti talvella. Joo. No, millä te tulitte sieltä Rovaniemeltä takaisin? Joo, autollamme takaisin Rovaniemeltä Helsinkiin, eli tänne. Okei. No, se on pitkä matka autolla. Joo, yli 800 kilsaa yhteensä. Joo. Sieltä Helsinkiin. On, se on, se on. Kuinka, muistatko kuinka monta kertaa pysähdyitte matkan aikana? Yhteensä palamatkalla pysähtyimme 3 kertaa. Mm. Ja menemme matkalla sinne samanlainen. 3 kertaa pitäisimme. Joo. Joo, ja sä sanoit ihan oikein matkan varrella siellä. Me pysähdyimme monta kertaa. No sitten, tunnetko, onko sulle tuttu sana perillä? Joo. Joo, milloin tai muistatko mihin aikaan olitte perillä illalla? Aamulla aikaisin esimerkiksi 6:30 matka alkoi Helsingissä ja taas illalla 6:30 olimme siellä Rovaniemellä. Ja matka kestää noin 12 tuntia. Kyllä, joo. Entä sitten, kun tulitte sieltä Rovaniemeltä takaisin Helsinkiin, niin joo, olitteko yöllä perillä? Joo, iltapäivällä siellä aloimme matkaan 10:30 ja täällä Helsingissä saavuimme yöllä 10:30 olimme täällä. 1:00 ja olimme täällä Helsingissä perillä 10:30. Joo, 10:30 ja matka taas kestää 12 tuntia. Kyllä, joo. Tällainen tilanne. Nyt me ollaan kaikki samassa paikassa, eli me puhujat ja kuulijat ajatellaan, että me olemme vaikka työpaikalla tai jossakin samassa paikassa. Ja nyt mä haluaisin pienen dialogin. Ja Sergei ja Iina, te voisitte puhua pienen 2 minuutin dialogin. Voitte puhua harrastuksista, vapaa-ajasta, kesästä, lomasta tai matkustuksesta. Ja jos mahdollista, niin käyttäkää näitä täällä, tuolla, siellä sanoja teidän dialogissa. Ei tarvitse stressata, jos ei tule automaattisesti, mutta nyt ajatelkaa, että me olemme tässä samassa paikassa, konkreettisesti samassa paikassa. Ja näette ehkä samat asiat. Onko okay. Voin aloittaa. Olkaa hyvä. Sergei, mihin sinä haluaisit käydä lomalla? Missä? Ja missä? Joo. Mm-hmm. No, se riippuu. Normaalisti mä sanoin, että haluaisin käydä siellä, sinne Islantia, onko se Islantia? Käydä Islannissa. Islannissa, joo, mutta tänä vuonna koronavuoksi
varmasti mä vain mennään Helsinkiin. Sinne Helsinkiin. Okei. Okay. Mitä sinä haluat nähdä siellä Helsingissä? No, mä olin asunut Helsingissä tosi monta vuotta, mutta nyt mä olen Tampereella. Ja en tiedä, mitä muuta mä voin katsella nähdä Helsingissä, siellä Helsingissä. Mutta varmasti haluaisin vain käydä jotakin hyvää ravintola tai pubia tai käydä siellä pari museota. Miksi ei? Museoita, joo. Miksi ei? Kävitkö aikaisemmin siellä museoissa? Ei ikinä. Jos, tiedän, jos asun kaupungissa, en ikinä käydä jotakin museoita. Vain jos ihmiset on turisti, sitten on. Kiitos. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Meni pari minuuttia varmasti Sergeille. Jos sä sanot negatiivisesti jossakin, niin se on ei missään. Eli jos mä asun jossakin kaupungissa, niin en mä normaalisti koskaan käy missään museossa siellä. Mm-hmm. Eli jossakin kiitos. On positiivinen ja sitten ei missään. Kiitos. Kiitos paljon. Joo, kiitos. Tosi hyvä dialogi. Tämä on ensimmäinen ja sitten kokeillaan, saadaanko me toinen tilanne. Nyt te olette saunassa, Thi ja Morani. Te olette yhdessä saunassa ja nyt teidän tilanne on, teidän pitäisi puhua vähän ehkä erilaisista saunoista. Nyt olette ehkä suomalaisessa saunassa. Ehkä korona-aikana ei ole niin hyvä idea, mutta nyt olette. Joo, mutta mä en ole koskaan saunassa Suomessa. Ja mulla ei ole paljon tietoa. Joo, nyt voitte ihan vapaasti puhua. Oletko kävinyt jossakin muuta Suomessa, jossakin muuta? En ole koskaan käynyt saunassa. Mm-hmm. Wow. Haluaisitko käydä saunassa? Joo, mä haluan käydä siellä, kun mulla on aika tai kun mun kotona on sauna, mutta nyt ei ole. Joo. Mullakaan ei ole sauna koton. Onko sauna sun kaupungissa tai osa kaupungissa? En ole. Tarkoitatko Morani kotimaassa? Ei, mutta joskus on sauna osa kaupungissa. Joo, en ole. Naapurille, joo. Minä en koskaan. Minä en koskaan käytin kuivolehde saunassa.
vihtaa tai vastaa. Joo, mä voisin kysyä, että onko teidän kotimaassa, onko siellä saunaa? On, mutta ihmiset ei ei käy siellä, koska on kuuma. Joo. Siellä. Siellä on kuuma. Joo. Onko tii sun kotimaassa saunoja? Joo. Mun kotimaassa ei ole sauna, koska siellä on kuuma maa. Joo. Joo. Ei tarvitse. Joo. Ei tarvitse saunaa. Hyvä. Kiitos. Ja otetaan vielä yksi pieni dialogi tähän ja otetaanko me nyt sitten vaikka Ekrem ja Iina siihen nyt. Missä kaupungissa voisitte olla? Oletteko Helsingissä vai Villähteellä? Helsingissä. Okei, Iina menee Helsinkiin. Joo. Nyt olette samassa kaupungissa Helsingissä ja te haluatte lähteä lenkille. Ja nyt te haluatte puhua vähän, onko sana reitti tuttu? Onko Ekrem? Joo. Retkeily, telttailu, automatkailu. Tämä on tuttu teema jo, niin nyt yrittäkää lisätä vähän paikan adverbeja sinne teidän dialogiin. Olkaa hyvä. Joo, kyllä. Olkaa hyvä, Iina. Okei. Okay. Ekrem, haluaisitko tulla mun kanssa Helsingistä, eli täältä Rovaniemeen ensi viikolla autolla? Joo. Eli voisimme järjestää joku automatkailu. Joo, totta kai, miksi ei? Milloin tai mihin aika meidän pitää lähteä täältä sinne? Joo, itse asiassa arkistin aamulla aikaisin pitää lähteä minusta parempi, koska matka on ihan pitkä matka. Ja milloin me voisimme olla paikalla? Eli milloin, mitä oikein, milloin olemme sinne? Perillä. Joo. Perillä. Siellä perillä. Illalla, esimerkiksi illalla kello 7 on topi meillä. Okei, ja jos me olisimme siellä 2 päivää sitten, milloin sinä haluaisit lähteä sieltä tänne Helsinkiin? Joo. Taas meidän pitää lähteä sieltä aamulla aikaisin, esimerkiksi kello 7 on parempi minusta. Okei, ja mitä sinä haluat tehdä sinne? Siellä. Siellä, sekoituspäivä, siellä. Mä kävin aikaisemmin siellä, jossa museossa, sen nimi on Artikum. Museossa voi sitten nähdä paljon erilaisia kulttuuria tapa suomalaista kulttuurista tapa asioita. Sä voit nähdä, sä voit katsoa siellä. Siksi
me voimme käydä museossa Rovaniemellä. Ihan hyvä. Toinen paikka ja ihan suosittelen sinua. Hyvä, kiitos. Ehkä sinä tiedät, onko siellä hyviä kahviloita? Joo. Suositteletko? Joo, ihan suosittelen. Esimerkiksi voimme olla siellä kahvilassa Kemijoen vieressä Rovaniemellä. Selvä, kiitos. Kiitoksia, Niina. Joo, tosi hyvä, kiitos. Ja hyviä esimerkkejä. Ja me käytetään tosiaan aika paljon tätä sanaa juuri tällä tavalla, että vaikka ei niin paljon kuin me kirjoitamme, mutta kun me puhutaan, niin voi olla vaikka samassa lauseessa. Me voidaan käydä siellä kahvilassa, siellä Kemijoen vieressä. Niitä tulee aika usein puhekielessä monta kertaa saman lauseen aikana. Tässä oli hyviä esimerkkejä ja nyt mä laitan tämän ihan viimeisen slaidin tähän, niin tulisiko nyt vielä lopuksi jotain kysymyksiä näistä sanoista? Täällä on kaksi riviä ja nämä on erilaiset rivit, niin onko teille selvää, että mikä ero on? Jos on täällä, täältä, tänne, tai sitten jos on tässä, tästä, tähän. Joo, en ymmärrä, mikä ero. Esimerkiksi, jos nyt muutin Villakteelle, ja jos me haluaisin kertoa teille, eli tässä hyvä asunto, tai tällä? No, ehkä tällä on eli pinnalla. Tai tässä on sisällä, jossakin sisällä. Joo, sulla on hyvä idea, Sergei. Haluatko kertoa lisää, mitä sä ymmärrät, että mitä eroja näissä on? Me voidaan vielä tehdä vähän esimerkkejä. Eli jos on tässä, niin onko sulla joku esimerkki? Ravintolassa, eli kirjastossa. Mutta sekin voi olla joskus, että täällä kirjastossa, jossa on joku iso paikka, mutta jos mulla on tässä esimerkiksi vesipullo, niin se on tosi pieni paikka. Mm. Mikä sulla on, Sergei, siellä sun kädessä? No joo, esimerkiksi puhelin on kädessä. Joo, se on tässä. Se on tässä. Tosi konkreettisesti tässä. Mutta nyt kun sun huoneessa siellä on valkoiset seinät, niin sitten täällä mun kodissa se on vähän isompi paikka. Eli se ei ole niin helppo selittää. Se on hyvä kysymys ja tämä on monessa tilanteessa on vähän problemaattista selittää, että miksi mä käytän tässä. Ja miksi mä käytän täällä. Se kertoo mun asenteesta, millainen asenne mulla on. Jos tämä pullo on tässä, tai sitten on joku yksi tilanne, esimerkiksi tässä tilanteessa, mä vaikka tykkään juoda vettä. joku yksi konkreettinen. Mutta sitten se on vähän isompi asia, tai ei sellainen, ei niin tarkka tai se on lähellä jotakin, niin nyt kun sä Iina oot Villähteellä, niin mä sanoisin, että sä olet täällä Villähteellä tai siellä Villähteellä, mutta missä sä nyt asut? Onko sulla ei tarvitse kertoa, mutta se on talo, niin sä voit siitä kertoa jotakin, sanoa jotakin. Eli
tällä on hyvä aloja. Okei. Okay. Mutta tässä pöydässä. Tässä pöydässä tai tässä talossa? Minkälainen talo sulla on? Yksi konkreettinen talo. Tässä on rivitalo. Okei, okay, joo. Kuinka monta asuntoa on siinä talossa? Siellä on 6 asuntoa. Joo, miksi siellä? Täällä. Täällä, niin. Ja sä voit myös sanoa, koska on yksi konkreettinen rivitalo, niin tässä rivitalossa on 1, 2, 3, 4 asuntoa. Jos se on yksi konkreettinen, mutta jos se on sä et voi sitä laskea tarkasti tai se on isompi, niin silloin sä käytät täällä. Mm. Joo. Te voisitte kaikki antaa jonkun esimerkin tästä. Haluuks Morani kokeilla? Joo. Mä asun 3. kerroksessa. Okei. Okay. Kerrostalo. Okei, okay, joo. Millä alueella se on? Pitäjänmaalla. Joo. Helsingissä. Joo. Millaista siellä Pitäjänmäessä on? Täällä on puisto, S-market, bussipysäkkejä, junna-asema. Joo, joo. Siellä on hyvät palvelut. Joo. No entäs siinä sun talossa? Oletko laskenut, kuinka monta asuntoa siinä talossa on? En tiedä. Aika paljon ihmisiä. Joo. Ajattelen. Kuinka monta kerrosta talossa on? Ehkä 6. Tai 6 ehkä 6, joo. Joo, joo. Pidätkö sä siitä talosta? Joo, pidän. Pidän tästä, joo. Joo, pidän tästä talosta, okei. Okay. Milloin sä muutit siihen taloon? Muutin Suomeen 2 vuotta sitten. Joo. Tänne. Muutin tänne Suomeen ja muutitko sä siihen taloon? Mm-hmm. Siihen taloon. Joo, ja sä sanot tähän. Minä sanon, muutitko sä siihen taloon ja sä sanot, että joo, mm-hmm. Mä muutin tähän taloon, kyllä, tähän. Joo. Joo. Tosi hyvä, kiitos. Hii, haluatko sä antaa esimerkki? Minulla on kysymys. Joo. Jos haluaisin sanoa ruoasta, kumpi parempi sinä tai sillä? Jos täytyykö mun kautta sinä tai sillä? Jos sä puhut ruoasta, niin se on enemmän tämmöinen konkreettinen. Ja se vähän, jos sä olet jossakin ravintolassa, niin sä voit puhua, että täällä on hyvää ruokaa. Täällä on hyvää ruokaa, mutta jos sä teet kotona jotakin ruokaa, niin onko sulla jääkaapissa jotakin ruokaa? Joo. Jos haluaisin kysyä, että mitä sinä täältä ruoaa? Joo. Mitä siinä ruoassa on esimerkiksi? Resepti? Joo. Siinä. Joo, mun täytyy kautta siinä. Joo. Okei, okay, kiitos. Joo. Ja tässä ruoassa on paljon aasialaisia mausteita esimerkiksi. Tässä ruoassa ja tuossa ruoassa. Joo. Ajattelen, että tämä on parempi. Joo, hyvä. Entäs Ekrem, onko sulla esimerkki? Joo.
esimerkiksi mennäänkö autolla sinne? Tai menittekö aiemmin siihen? Sitten sun täytyy kertoa konkreettinen asia, mihin siihen. Sinne voi olla yksin, mutta siihen, mihin siihen? Esimerkiksi Kajaaniin. Ahaa, joo. Mä sanoisin, että menittekö sinne Kajaaniin autolla, mutta menittekö siihen sun ystävän taloon sisälle, siihen taloon? Joo. Tai siihen ravintolaan tai siihen museoon? Joo, itse asiassa mä en ole ymmärtänyt hyvin, mikä on ero sinne ja siihen. Nyt mä ymmärsin hyvin, koska siihen käyttää josta paikasta, ja sisäpaikka. Ja sinne yleensä avapaikka. Joo, se on vähän isompi paikka. Mutta toivottavasti vähän auttaa, mutta tämä on aika vaikea myös selittää ja opettaa, koska me käytetään sitä niin, on paljon variaatioita siinä, niin se on, täytyy vaan testata niitä. Ja tämä oli hyvä testi, Ekrem, sinne Kajaaniin, mutta siihen museoon vaikka. Joo. Esimerkiksi. Myös jos joku voi kosketa jotakin asiaa, voi käyttää esimerkiksi tässä tai tähän. Joo, se on joku konkreettinen, yksi, tarkka, määrätty joku. Ja hyvin usein näiden sanojen jälkeen on vielä joku toinen sana. Tässä pullossa, tässä puhelimessa. Joo. Mutta sitten nämä, mä laitan sinisellä, niin nämä siniset sanat voivat olla niin, että ei ole sitä toista sanaa siellä perässä. Täällä, mutta voit sanoa myös täällä Lahdessa tai täällä mun kotona. Haluatko Sergei vielä kysyä tai testata? No, kaikki on melkein selvitty, eli kaikki on hyvä. Melkein ok. Mutta joo, Matian sanoi sieltä sinne, mutta se on eka kerta, mä näkee sinne siitä siihen. Mä tarvitsen aika nyt opiskelemaan siitä. Hyvä, joo. Mutta joo, kaikki on selvä. Joo. Sulla on se kello siinä seinällä ja sitten onko siinä patterit sisällä? Joo. Joskus sä otat siitä patterit ja sä vaihdat uudet patterit siihen. Joo. Hei, hyvä. Sitten me selvitettiin pari pientä asiaa, mutta antakaa itsellenne myös aikaa tämän asian kanssa. Tämä vaatii tosi paljon treeniä. Tämä on sellainen advanced treeni, joka ei ihan heti onnistu. Mulla on täällä vielä toinen dokumentti mennä ja tulla, mutta nyt tänään me ei ehditä sitä. Mutta menkää katsomaan, ihan kohta alkaa yksi striimi meidän Lapin matkasta, kun me olimme siellä. Ja sitten, jos teitä kiinnostaa puut, niin mun isä kertoi puista, niin se tulee 6:30 tulee toinen striimi. Mutta hei, oikein mukavaa kesäistä viikkoa teille. Samoin. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon, kun tulitte. Moi moi. Moi. Thank you.
Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.